Nyt ennustetaan mun 2025. Nonni, mä joudun vankilaan. Mä tiesin. Ja laitan semmonen. Nyt mä saan sakot. Niin mikä toi yksi on? Ihme. Mä huitan 1000 euroa. Joo. Prippa proppi. Prippa. Joo, siinä. Rippa roppi. Roppa rippa. No niin, tässä oli. Mutta oikeesti mun lemppari. Mun lemppari on oikeesti Ballermin cappuccino. This is Teddy. Teddy does high. Teddy does clap clap clap. Oops, Teddy die. Mä oon uutisissa. Nyt meidän pitää kattoo että toi ei nyt. Mitä? No niin, nyt se tappoi meidät. Uudestaan lähtee tää meidän kierros. Ja sit mä laitan tähän. Tohon. Laitan tonne. Laitan tohon. No niin, se tappoi. Joo, laitan tonne. Laitan tohon. Ei se nyt voi tappaa. Okei, tää on ihan sika vaikee. Tosta tää tappaa mut koko ajan.